Voi jumalaare. Mä oon tossa aika hyvän tovin jo kerennyt höpötellä ja pyöritellä näitä pelipompeleita, niin arvatkaa oliko nauhoitus päällä. Sootana. Tosissaan. 50 startti. Ja eipä tässä nyt ihmeitä tietenkään ole tapahtunut. Niin kuin saldosta näkyy. Mutta tuota. Eipä sitä tiedä, jos sieltä vielä nytkähtää. Nytkähtää. Pitäisikö parissa kympissä käydä jotain muuta peliä kokeilemassa? Karka on nimittäin nyt, tai reaktuus, anteeksi. On vähän ollut nyt unten mailla kylläkin. Tehdäpä semmonen peliliike, kuulkaa pas, rakkaat ystävät ja toverit, että käydään kutkuttelemassa vähän jotain muuta peliä viimeisillä hiluilla. Ja se muu peli on Moon Peli 100. Näin se on. Pistetään 40 sentillä ja noin ja näin. Ei kun let's go. Let's go away. Se ei riitä minnekään. Valitettavasti. Eipä. Tokalla spinnillä trinaari ja tuleeko heti boneri myös? Eipä taida tulla. Vähän näyttää nämä kuviot nyt semmoiselle. Just näin. Toi oli todella tärkeä ja sieltä vielä vielä tärkeämpään paikkaan toi. This is not bonus. Mut hyvä, että ees trinaari tuli. Juu, todellakin perjantai. Näin nikkäästi suottapa olla, että ehkä pienet muutamat napanderit. Ei mitään mahdottomia todellakaan. Mutta kyllä sitä nyt muutaman kupliksen ehkäpä saattaa pystyä napsauttelemaan ilman kihtikohtauksia. Kunhan ei vaan kylmä savu lohta ala kiskomaan sitten siinä samalla. Ainakaan mitään suurempia määriä. Ei tullut sieltä, minnekä työnnetään viimeiset. Se selviää kohta. 50 senttiä, karkan tunes äänet päälle ja ei kun menoks. Ja alappas sieltä nyt heräilemään. Hei. Yksisilmäinen ja sarvinen ystävä toveri. Nyt auki. Sesam aukene. No niin. Ensimmäiseen efektiin. Ole hyvä. Supernova tähän näin semmonen 20 vailtia. Siis tiedättekö, ei toi kaukana ollut. Aika lähelle 20. Pikkusen. Vähän jäi vajaaksi, mutta ei hirveästi kuitenkaan. Hyvä. Seuraavaan päästiin. Yes. Nyt sit. Ei black hole. No totta kai black hole. Ja tää on kolmonen. Aivan täyttä kuraa. Ei minnekään. Siihen hyytyi. Vieläkö menee 40? Vielä päästi. Ja vielä viimeinen. Toimita. Vielä 40. Itse asiassa tää voi mennä, mutta se on se räkäbonaari. Se ihan huono. Tässä on chanssit, että se menee siihen huonoimpaan mahdolliseen. Ehkä. Ei mennä. No.
Nettihän se just tähän huonoimpaan. Ja tästä tulee, mä voisin melkein luvata, tästä tulee 22 €. 22 € on meikäläisen veikkaus. Huonoin mahdollinen. 22 €. Saattaa olla kyllä liikaa pyydetty. Oho! Ui, sehän innostui. No, videolle taas vähän mittaa. Hyvä. Ihme semmonen ok oli, koska toi on se huonoin mahdollinen. Ei ollut niitä kertoimia nimittäin ollenkaan. Et siihen nähen ihan semmonen siedettävä ainakin. Mutta eihän tuolla nyt kuuhun mennä vielä. Pitäisikö meidän käydä, kuulkaapas, tuota, Reactoons 2 testailemassa? Käydäänpä sitä. Käydään Reactoons 2 topasemassa. Hyvä. Vai lähetäänkö? Ei tajuta lähteä, nimittäin nyt tulee X3. X3 karkattuu. Tai sitten ei. Let's see. Let's see what's gonna happen. No. 40 päästiin, vähän taittaa ylikin mennä. No. Ja nyt tähän semmonen töttere. Tähän viereen. Jommalle kummalle puolelle. Ei tämmöstä. What? Ei tajua mennä X3. Unfortunately, no. Taitanpa. Noia. Sitten ei kun Reactoons 2 kimppuun. 60 senttiä, pikaspinnit, veke äänet päälle ja ei kun antaa mennä 50. Let's go. Ja nyt minä pidän pienen breikin. Käyn tuolla vessassa heittelemässä vodaa. Ja näin ikkäästi. Ottakaa te mahtavat voitot meille. Pikkuhetkonen VRV.
No niin, ja sitten ei kun pelit jatkuu. Täälläpä ei olekaan mitään mainittavaa tainnut tapahtua, mutta vielähän tuossa saldoa on. Jospa sen sais silleen tuosta muutettua, että tulisi 680.11. Voisi olla semmoista kotiutuksen makua siinä jo sitten myöskin. Puiltaa. Ja nyt vierekkäin kaksi ja ei konnektausta. No ei konnektaa, harmi. Muuten olisi tyhjentynyt ruutu kokonaan. Ja bonus olisi ollut todennäköisesti aika lähellä. Älä hyydy vielä. Sinne ylös vaildia. Vaildia. Tiputa. Ei jaksanut. Dang. Mikäpäs se olisi sitten seuraava peli näiden 19 kiekan jälkeen? Käydäpäs nyt ihan oikeesti semmosia jotain täysin tuntemattomia pelejä pelailemassa. Mitä ei ole pelattu aikaisemmin. Ei kyllä johda minnekään. No. Käydäänkö yksi bonaari ostaa siitä, mistä silloin viime viikon perjantaina myöskin osteltiin? Mikä se oli? Midas? Joku Midas, mikä... ei sano, että... No enpä sanokaan. Mitä menisin sanoa? Käydään siitä yksi ostamassa ja sitten ihan täysin randomi peleihin. Pelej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 
Rush 1000. Tästä kuulkaas luikkautetaan 20 sentillä yksi, toki tää tämmönen perus, toi superhomma olisi sitten 500 kertaa panos. Eli se maksaa 100 euroa 20 sentillä. Yksi tämmönen perus. Perus. Näin. Katsotaan, että pulloko edes omaa takaisin. Veikkaanpa, että ei.
villiveikkaukseni, villi ja valveutunut veikkaukseni on, että emme saa edes ostoa takaisin. Euro 20, 4 euroa, euro 50 ja megawin. Megawineri. Nyt pitäisi osua noihin vaan noita voittoja, missä on kertoimia, ei tänne muualle. Osumaa, kiitos. Ja siihen myyty. Kas näin. No, puolet päkkiin. Otetaan vielä yksi. Otetaan vielä yksi. Vielä yksi. No, vielä yksi. Nyt pitäisi heti tulla niitä voittoja ja ruveta niitä kertoimia tuonne buildaamaan. Noniin. Siihen jo vähän. Anteeksi, oliko tää mega win? Nice win! Naisua! Nyt sinne oikeeseen reunaan tarvitsis osumaa, kiitos. Ei tietenkään. Nää on tämmösiä räkäosumia. Sieltä kymppi. Ainakin osto takaisin. Miettikää, kun siis tommosilla kertoimilla osuisi joku semmonen vaikka euronkin perus se voitto ja sitten se kaikki noi kertoimet tohon. Tytmo! Otetaan vielä. Nyt on sitten farssin vuoro. Yeah. This is farce. Farce. Kiekat kesken. Unfortunately. Nyt semmonen joku iso voitto, siis perusvoitto, semmonen joku vaikka euron tai 2 euron voitto. Ja no, sit noi kertoimet tohon, niin eihän se muuta tarvi. Noni, siellä. Hyvä. 18 jörmelöä. Ei tarvinnut kuin pyytää. Mut just tommonen. Mut miettikäs sitten, kun noita kertoimia olisi tyyliin vaikka 1000 x tuolla, tai mitä niitä ihan suurimpia on, ja sitten joku euron hitti tohonne. Eipähän hiinä. Se olisi hänessä. Hyvä. No tulee siihen nyt kertoa. We need kertoimia. More. Joku
joko nyt on farssin aika ja farssin vuoro. Nyt taitaa olla. Nyt taitaa olla farssin vuoro, kuulkaapas. No ei tää nyt ihan täys farssi kumminkaan. Puolet taas backiin valtiarallaan. Nyt semmonen iso osuma siihen johonkin. Ui! Mieltä! No niin! Ei tarvi nyt pyytää sitä isoa osumaa vaan. Kattokaa, näin ne hommat toimii. Tuhtinalliset! 42 jörmelöä. Olisin sitä vähän isompaakin tietenkin voinut siihen vielä jysähtää. Tuota. Lähetäänkö nyt kokeilemaan niitä ihan randomi jotain pelejä? Lähetään. Tämmönen kuin Possessed. Possessed. Kotoi nyt sitten on. Varmaankin. Kyllä se jotain semmoista taittapi olla. Ja tässähän on näitä ostohommeleita myös, mutta... Pitäisikö yksi tämmönen ottaa tota, missä se niinku valitsee, toivottavasti tämän. Näistähän se jonkun ottaa, mutta tokihan se tämähän se todennäköisesti on, mutta ei sitä tiedä, voihan se tääkin tulla. Otetaanko yksi? Yksi ostetaan tämmönen. What? Mitä tässä? What? Hetkinen. Niin, mitä mun täytyy nyt tässä tehdä oikein? Tää. Siis eikä tässä voi ostaa sitä bonusta, mitä hittoa. Tää vaan pelaa tälleen vähän niinku... Pelaa tälleen turpona vai mikä tää homman nimi oikein. No, antaa mennä 50 kiekkaa tälleen pikana. Jos mä sieltä bonaari tulisi. Onpa vähän ihmeellinen. Mä luulin, että tästä pystyy niinku ostamaan ihan näitä bonaareita. Olen sen verran old school, vanhan aikainen, että en oo perillä näistä ihan uusimmista hienouksista. Mä oon vaan garkaa. Garkaa aina pelaa. Yhden kerran vielä 50 ja sitten lähettää. Aha, saatiin bonaari. Necromancy Spins, nämä taitoi olla ne huonoimmat.
pystyykö tämä kun tästä painaa, niin pelaamaan niin kuin silleen ihan normaali tilassa tavallaan. Varmaankin kokeilla. Joo. Tää on se huonoin ponari. Voisin jopa väittää, että ei tarvitse jännittää. Ei todellakaan. Kyllä tää on niinku melko varmasti niin. Tosi surkea. Todella, todella surkea. Maksas nyt edes jotakin. Kympin vaikka. Ei oo tulossa kymppiä. Ei oo tulossa. Mikä on toki kyllä ihan ymmärrettävää huonoimmasta ponaarista. Tais sieltä just se kymppi tulla. Yksi. Hei! Tää ylitti mun toiveeni. 11 jöröä. 12. Älähän nyt hurjiinu ihan älyttömäksi kumminkaan. Nyt rauhoitu jo. Nyt rauhoitu. Nyt. No niin. Ei kumminkaan ihan villiksi mennyt tää hommat. 2,32 € vaan yli. Aika ahdeta. Onpa tämmönen aika jännä. En oo tämmöstä pelannutkaan. Siis mä luulin oikeesti tästä pystyy ostamaan niitä bonaareita. Big win! 8 €. 9 melkein. Pistetään vielä 50. Semmonen peli kuin Possessed. Ei kumminkaan posse, mutta Possessed. Antas nyt sen parhaimman bonaarin. Paras boneri. Aika luipakkaasti noi kiekat kyllä menee. Vielä 50 ja sitten lähetään. Oo, nyt ei enempää. Urrr. Ei kyllä karkassa ihan näin luipakkaasti menee nämä kiekat. Mitä? Ai on. Onko varma? No, otetaan sitten. Eikö just tuli korvanappiin? Tänne jääkulma jonnekin. Vähän vielä jotakin. Herkkua. Nyt sitten vaihdetaan. Peli ja Tombstone NOMERCY. Mitenkäs tässä mä annoin sitten nämä? €190 maksaa tässä toi paras. Siis eikö näitä oikeesti voi ostaa tästä ihan ostamalla näitä bonaareita? Mitä? Olet pelaamassa No Limit bonus toiminut hypernopeudella. Mitä helkuttia? Tehdäänpäs tämmönen testi. Että mä en
mitään älytöntä väärin tee tässä. Mitenkäs 10 sentillä? Mitä? 143 euroa. Mitä? Oliko siinä enemmän jo äsken? Joo joo. Kyllä kyllä. 10 sentin betsillä. Alright. Alright. Mitähän tässä niinku voitettiin oikein? 117, 46. Nyt meni muuten aika, aika luipakkaasti nuo kiekot. Joo. Toi oli aika mielenkiintoinen. Todellakin. Tompstone, no mercy. 10 sentin. Kyllä, kyllä. Sata yksi tommonen. Yksi tommonen ja tuota. Sitten mä lähden käymään tuolla asioilla ja täytyy käydä vielä tuossa. Kymppi on kyllä aika huono kuvio. Iloisuus kaupassa täytyy lähteä vielä pyörähtämään, niin. Yksi tämmönen bonari ja sitten pistetään pillit pussiin. Annapa nyt yhden kerran ruutu täytteen koota. One time, come on. Ei tai ole tulossa. Olipas aika mahtava voitto. Joo, mut hei. Minä toivottelen teille kaikille, jokaiselle, erittäin mukavaa perjantai-ilan jatkoa. Toi äskeinen oli kyllä. No tämä oli kyllä aika eeppinen, mutta tarkoitan se edellinen. Tompstone, mikä se oli, no mercy. Niin. Aika. Sanoisinko jopa, että hieman pelottavan hurjaakin meininkiä. Vaikka ei ollut kuin 10 sentin panos. Entä sitten jos 10 petsillä pistää me? No joo, se siitä. Hei, suuria voittoja teille, ketkä pelailette. Ja mahtavia kotiutuksia. Minä jätän tuonne vielä vähän pelimerkkejä myöhemmälle illalle. Ja näin mikkäästi, niin ei tässä tämän ihmeellisempää. Lähden ALKO-hon ja sitä myöten myöskin vähän asioita vielä hoitelemaan ja näin mikkäästi. Tällä erää tämmöset pimpelipompelsonit ja ei mennyt ihan täysin kuoppaan, ainakaan vielä toistaiseksi. Mutta minä jatkan sitten tuossa myöhemmin illemmalla pelilöitä. Näihin kuvinitunnelmiin, brrrr, jenttes!